Morjesta kamut. Tänään on taas Jorma Kalevin hemmottelupäivä ja samalla tehdään Jorman paljastusvideo. Kiva, että tulit kattoo videota. Mulla on tässä Jorman syntymätodistus. Jormahan on siis vuoden 2013 vuosimallin Mercedes-Benz B-mallia. Hän on rullannut tuolta Mersun Stuttgartin tehtaalta 4.6.2012 ja laatutarkastus on käyty läpi 10.7. Burkhard Osthausin ja Martin Merkelin toimesta. No niin, eli näissä detailing-hommissa produktsit on aina tosi tärkeät. Mulla on ollut sellainen autonpesuvaihe ton Corollan kanssa ja kaikennäköistä tuotetta on tullut hankittua, mutta toi Mersun maalipinta on selkeästi huonommassa hapessa kuin mitä meidän Corollassa oli. Se oli vuoden 2020 mallia, toi on 13 ja 290 000 kohtaa ajettu, niin siinä on jonkun verran enemmän kulumaa, joten mä meinasin koittaa tänään, että mä aloittaisin tosiaan sisäputsilla. Mulla on tuotteina Interior Shampoo Autoglymiltä ja Sturtlevaxin Cockpit Matte. Tollanen vaahto, mikä on aika kiva käyttää siellä sisällä. Ja sit seuraavaksi me pestään auto. Eli liuotellaan kaikki liat pois King Arthurin Total Snow Foamilla, tuolla liuottavalla. Ja tehdäänkö me sitten toi pienpoisto ja raudanpoisto. Otetaan playbarilla pinnat ja kiillotetaan sitten Maguiresin Ultimate Compoundilla. Sitten vahana klassikko Colli Knight hybridivaha. Sitten se olisi siinä. Elämänsä aikana Jorma on kuulunut 3 omistajalle: Pavelille, Jormalle ja meille. Sitten jos haluaa tällaisesta autonpesupäivästä mahdollisimman tehokkaan, niin kannattaa miettiä, että tekeekö siitä samalla YouTube-videota ja tekeekö sen yhteistyössä tuollaisen 1,5-vuotiaan kanssa. Oi! No niin, eli seuraavaksi olisi tarkoitus kinnastella Jorma. Eli sekoitetaan tästä nyt korkillinen Valley Pro Concrete Concentrated Car Washia tonne veteen. Tossa joku aika sitten toi toinen meistä YouTuben
Parolannumme 1/08 YouTube-hefeistä Lauri Vuohesilta arvioi Teslansa käyttökuluja ja jossain aikaisemmassa videossa ja totesi, että ei ainakaan viitti millään 4 tonnin brutkulla ajella. Vastauksena siitä, että kannattaako ajaa rahoitus vai käteisautolla. Meillä on Jorma menossa just huoltoa, jossa laitetaan toi eturauhanen kuntoon ja sitten mitäs muuta. Siellä on varmaan öljypohjan anturi antaa moottoritienopeuksissa öljytasovaroituksen, niin luultavasti se pitää vaihtaa. Mä teen erillisen videon näistä käytetyllä vanhemmalla autolla ajamisen kuluista. Video meillähän oli tosiaan se aikaisempi auto Corolla, joka oltiin ostettu rahoituksella sillä lailla, että oltiin pistetty 5 tonnia alkuun käteen ja makseltu sit pois sillä lailla, että se olisi ollut 5 vuodessa kokonaan maksettu. Pidettiin sitä 3 vuotta ja arvonalenemaa sinä aikana maksettiin 27 000 ja saatiin 19 takaisin, eli 8 tonnia, vajaa 3 tonnia vuodelle. Tää auto oli ostaessa sen 8 tonnia ja korjauksia on mennyt tähän asti 500, eli sytytystulpat piti vaihtaa ja jäähdytysnesteen painesäiliö. Nyt varmaan menee taas sellaista 600 siihen sensoriin ja tuohon huohotin venttiiliin huollon lisäksi. Saa sitten nähdä, että kuinka kannattavaa tällaisella 14 vuotta vanhalla autolla ajaminen sitten lopulta on verrattuna tuollaiseen hyvin järkevään uudempaan. Niin tämä autosisältö on ollut aina vähän sellaista tässä mun 2 kuukauden YouTube-uralla, mitä on halunnut tehdä, koska tavallaan ne tarpeet meillä 2-metrisillä yksityisautoilevilla perheellisillä on samat, eli haluaa, että lapset kulkee mahdollisimman turvallisesti ja tilat on hyvät tavaroille. Tässähän on siis tavaratilaa sellaista 420 litraa
Ja Corollassa oli muistaakseni 540 litraa, voin sen tarkistaa tohon, niin kyllä tänne menee enemmän tilaa ihan tonne takaboksiin, koska se on korkeampi auto. Tää on vähän niinku pieni pakettiauto. Ja sitten jos ei halua ihan siihen mennä, niin tää on kyllä erittäin loistava vaihtoehto. Tässä kyseisessä autossa on Mersun oma 1.8 turbo kone ja se on yleensä katsottu olevan luotettava. Ja meillä tässä on automaattivaihteisto. Tää oli hyvä tuote, tää King Arthurin Claybaari. Mulla on joskus ollut näitä erilaisia ja tää ei hajonnut kyllä yhtään tossa. Okei, pari palaa piti käyttää kun yksi putos maahan. Mut tosi hyvä. Siinähän nyt on Jorma Kalevi edeltävän omistajansa mukaan. Tosiaan vielä on turvaistuimet ja muut laittamatta, mutta niin kuin näkyy, niin kattotilaa riittää myös täällä takana. Ja itse mahdun istumaan itseni taakse. Tällaisessa tila-autossa on hyvä pitkälle kuskille, eli jos sä joudut isossa farmarissa ottamaan penkin ihan taakse, sä joudut katsomaan kattoa tosi pitkältä ja se näkyvyys on aika huono. Istuma-asento on aika pysty ja ei välttämättä mukavimmat penkit sitten pitkälle matkalle, mutta turvaistuin menee, mä nyt kuvaan tosi huonosti, turvaistuin menee hyvin tohon omankin ajoasennon taakse. Tila tuolla säädettävällä pohjalla on selkeästi isompi kuin Corolla Farmarissa. Mä olin tätä hakemassa Konalan Sakalta silloin aikanaan ja siinä tuli sitten kaveri kysymään, että kumman ottaisin, sen GLC Sport Coupe Mersun vai GLCn tällä normiperällä. Oli just vaihtamassa sitä ja katsoi, että tässä on isompi tavaratila kuin siinä. Sama pätee E-Mersu, että vaikka se on niinku litralukemaltaan niinku isompi, niin mä melkein väittäisin, että tää saattaa mennä senkin ohi. Se on kun tykkää autot ostaa käteisellä ja pitäytyä merkissä, niin ei siellä sitten oikein
oikein niinku tilojen puolesta mitään yhtä lapsiystävällistä ole.